Hei! Tänään ollaan erittäin mielenkiintoisen videon parissa. Mä en ole koskaan ennen tehnyt tällaista, mutta mä ajattelin näyttää teille, kun mä unboxaan mun GoPro. Väärinpäin. Mulla ei ole koskaan tämän ensimmäinen GoPro ja tämä on GoPro Hero 4 Session, mistä mä en tiedä onko puhunut, mutta lähdetään katsomaan. Mitä täällä on, tai no täällä on siis tämä, mutta kautta mitä muuta täällä on. Elikkä, tästä mennä pois. Nyt mä rupesin heti hikoon kädet, kun mä rupesin avaamaan tätä. Mä ajattelin, että mä voisin ehkä selviytyä tästä ilman hanskoja, mutta mä en ehkä selviä. Ja kuvakulma vaihtui. Pahoittelut, että mä en nyt käyttää näitä hanskoja, sovitaan vaikka, että ne on mun työhanskat. Mutta tässä on tää paketti ja lähdetään katsoa, mitä tää nyt avataan. Tässä on jotain. Itse asiassa mä katsoin yhden videon, missä joku avasi tän, niin jotenkin tästä tää pitäisi saada ilmeisesti auki. Eikä tästä lähti vaan tää suojakuori pois, se voidaan laittaa vaikka tohon. Ja tässä on nyt sitten tämä. Jahas. Miten tää kuuluu avata? Ahaa, saaks? Tätä kiertää tämmönen jäätävän tiukka teippi. Pysyy ainakin. Jep. Onneksi tää kamera on kiittässä. Mutta tosiaan tää hieno kotelo tästä nyt sitten lensikin jo. Laitetaan se tohon. Roskat heitä kauemmaks. Ja GoPro on sitten kiinni tässä. Ja nyt alkaa. Ei. Otetaan eka tää tästä auki. Täältä ekana tulee jotain. Sitten tulee näitä tarroja. Täällä on vaan 2 tarraa. Ei se mitään. Mulla kiinnitetään johonkin. Sitten tulee user manual. Varmaan joku jotain käyttöjuttuja. Sitten tulee joku taas. Onko tässä muuten suomea? Ei. Sitten aukastaan tämä. Ja tää kamera siis heiluu tässä mukana. Mutta täällä on johto. Sika hyvä selittää mitä nää on. Tässä on joku tämmönen joku kiinnitysjuttu. Otetaan kohta selvää vähän enemmän mitä nää on. Ja sitten vielä toinen. Mä en todellakaan vielä osaa sanoa, mitä nää on. Sitten on jotain. Ja haha. Pysti kotelo tuolle kameralle. Pystyy sitten helpommin. Ja nyt lähtee sellainen vaihe, mitä meikä ei ehkä osaa. Eli tää kamera pitäisi saada nyt pois tästä laatikosta. Katsotaas, miten se tapahtuu. Saako tuosta painaa? Hei, mun täytyy katsoa ohjekirjasta. Hei, oota tässä. Hyvät ohjeet. Elikkä näistä. Ja sitten liutetaan eteenpäin. Saadaan kamera pois tuota kotelosta. Täytyy olla varovainen, ettei me mitään hajalla. No niin. Mä veikkaan, että tätä ei nyt enää tarvita. Laitetaan se tonne, niin pysyy kuvissa kuitenkin. Tässä on nyt koko tää sisälmys, mitä sieltä tulee. Ja tässä on tämä itse päähenkilö tätä videoa. Tää on kyllä. Tää on niin pieni. Kottukaa nyt, kuka se pötänä on. Mitähän tällä nyt sitten pitäisi tehdä? Joo. Katsotaan vaikka mitä nää on. Täällä on jotain liuskoja. Hei! Voisko... hetkonen. No veikkaa, että mitä? Mikä tää nyt on? Eiku se on varmaan vaan joku, että... Ei. Okei, nyt pitää ottaa ohjekirja käteen. No niin, mä
tosiaan luin ihan hetkisen tuota ohjekirjaa ja sieltä löytyikin sitten semmoinen. Eli tässä on tämmönen pieni klipsu. Voisin zoomata vähän sen. Eli tässä on tämmönen pieni klipsu, joka sitten avataan. Ja tää aukee vähän ja sitten tää kamera vaan työnnetään täältä pois. Ja sitten tässä on tämä kehys ja sitten tässä on tämä itse kamera. Eli näin pieni tämä GoPro Hero 4 Sessio on. Ja mun pitikin ottaa itse asiassa selvää, koska täällä yhdessä lapussa näytetään, kuinka se saadaan tohon kypärään kiinni ihan vaan mun mielestä näillä pienillä paloilla, mitä tässä mukana tuli. Ja todellakin haluaisin kypärään kiinni, mutta mä en tiedä meneekö se muuta kuin tällaisiin niinku muotto, mitä nää on, tämmöisiin kypäriin. Niin täytyy ottaa vähän siitä selvää. Mutta. Okei, tästä taisi olla mun unboxausvideo. Mä en saa tätä ehkä vielä käyttöön, koska mä veikkaan, mun pitää ostaa tähän semmonen mikro SIM-kortti, mutta sen saa sitten tänne sivuovesta sisään. Ja tosiaan tässä on näitä kaiken näköisiä eri kehyksiä ja tällätteitä, niin mun täytyy ottaa selvää, miten näitä käytetään ja mihin tarkoitukseen ja tällaista. Tällä kameralla rupeaa sitten tulee semmosia hienoja videoita ja tällä mä rupeaa sitten kuvaa vlogeja, kunhan mä saan kaikki jutut tähän valmiiksi. Eli mikrosimkortti, tai siis toi muistikortti, mikron muistikortti. Ja sitten toi, pitää laittaa tää täyteen. Sanokaa muuten, jos teillekin on tää kamera, mitä pidätte. Tai jos teillä ei oo, mutta tiedätte, millainen tää on. Mitä? Joo. Nähdään ensi videossa. Hei hei!